Ja kun pitää saada kone- ja kuljetuskalustoa myytyä, niin silloin kannattaa ja pitää ottaa kenttäseppiin yhteyttä, vai mitä Joona? Kyllä. Te olette erikoistunut niin kaluston myyntiin. Juu. Meille käy maanrakennuskoneet, metsäkoneet, kuljetuskalusto ja maatalouskoneet ja kaikki lisälaitteet ja halvemmatkin. Ja jotkut semmoisetkin, mitä jotkut ajattelee, että näillä ei ole enää arvoa, niin me mielellään kyllä välitetään eteenpäin, kun niillekin monesti löytyy hyvinkin aktiivisia potentiaalisia ostajia. Ja sullakin on vahva tausta tuolta konepuolelta muuta, niin, ja tätä välityskauppaa niin te olette kohta puoli vuosikymmentä jo tehnyt. Joo, on tehty ja asiakkaat kyllä ottanut erittäin hyvin vastaan. Ja varmaan senkin takia osittain, kun meillä on niin kuin käytännössä oltu näissä samoissa hommissa, mitä meidän asiakkaatkin tekee. Ja sitten sun lisäksi niin teillä on useampi siinä aktiivinen myyjä. Joo, meillä on se metsäkoneen myyjä, joka on metsäkoneen urakoitsija, mutta tekee meille sivuhommina metsäkoneen myyntiä. Ja sitten on vanha kuljetusyrittäjä ja tekee meille ulkomaan myyntiä. Ja sitten on vielä tämmöinen kiinteistöhoitoalan yrittäjä, mikä on niin kuin yleismyyjänä, että se myy mitään vaan. Eli kaikki on niin kuin oman alansa ammattilaisia siinä ammatissansakin ja sitten myyntihomma tullut siihen, niin siihen asiakkaat sitten saa varmaan niin kuin osaavaa palvelua. Just näin. Kuinka viime ajat, niin minkämoista on ollut kaupanteko? Onko asiakkaat kalustostaan halunnut päästä eroon ja myynyt pois? No oikeastaan nyt on semmoinen aika, että meillä on oikeastaan kulta-aika, koska nyt tulee paljon kalustoa myyntiin, mikä tarkoittaa sitä, että me saadaan paljon myytyäkin niitä. Eli oikeastaan parhaiten on nyt käynyt kauppaa, mitä on kenttäseppien aikana käynyt koskaan. Että tosi hyvin on kyllä mennyt. Joo, eli tosiaan, ja sitten teille kannattaa ottaa vain yhteyttä, että jos sulla on traktori tai asiakkaalla on traktori tai mettäkone tai mikä tahansa, niin teillä on sitten kanavat, että se löytää hyvähintaisen kodin. Kyllä just, ja mä yleensä käyn vielä paikan päällä. Itse katsoo tai sitä Jaakko käy monesti katsoo nuo metsäkoneet. Ja sitten tosiaan, kun meillä on se markkina-alueena koko maailma, niin se on aika paljon parempi kuin mitä jos asiakas itse laittaa vaikka nettikoneessa sen myyntiin. Joo. Meidän kautta se löytää niin paljon isomman asiakaskunnan. Ja toki sitten joskus löytyy onnellinen ostaja Suomestakin. Kyllä, yleensä se löytyy enemmän Suomesta kuin ulkomailta, mutta ulkomaankauppa on kuitenkin hyvin merkittävä. Ja sitten tosiaan on kyse lisälaitteita, mitä tahansa käytettyä, niin kannattaa olla yhteydessä, jos haluaa päästä eroon, muuttaa ne rahaksi ja sitten teitä kumminkin saa uusiakin lisälaitteita. Kyllä, just näin. Ja lisälaitekauppa on niin kuin meille kanssa tosi tärkeää, että niitä meiltä tosi paljon kysytään ja myöskin semmoisia tulee paljon, että onko sulla tiedossa tämmöistä koneita, että mitä meillä ei ole listailla. Ja mä monesti tiedänkin semmoisen koneen, että kun mä oon nähnyt jossakin jonkun markkinusliikkeen takapihalla tai jossakin. Ja uudet lisälaitteet, niin ne on aika paljon maanrakennuspuolta ja sitten on tullut energiapuukouraa ja muuta sinne. Joo, tuo energiapuukoura on nyt meille niin kuin semmoinen, mitä koitetaan Bisonin kouraa niin oikeasti myyä täällä Suomessa. Että kun se on tosi hyvä koura, mutta se on suomalaisille tuntematon. Joo, mutta tosiaan kenttäsepiltä niin kaluston välityskauppaa ja sitten uusiakin tarvikkeita ja lisälaitteita. Ne ei muuta kuin Joonaa kumppaneihin yhteyttä. Kyllä, juuri näin. Jos mainittit, että teillä on nykyään myös energiakourat edustuksessa. Joo. Näitä tosiaan ruvettiin myymään näitä, kun asiakkaat kyseli, että mistä hän saisi tämmöisiä kouria, kun se oli joidenkin asiakkaiden mielestä paras koura. Silloin jo ennen kuin mä itse tiesin näistä olemassaolostakaan. Ja me otettiin sitten valmistajan yhteyttä ja oli silloin, te teittekin jonkun lähetyksen Maamesmessuilta silloin. Kyllä. Me oltiin justiin silloin saamassa näitä niin kuin itselle jälleen myyntiin. Ja se tuli tosiaan sen takia, kun asiakkaat halusivat, että he haluaa semmoisen kouran, että kun oli ollut joku näitä virolaisia urakoitsijoita samalla työmaalla ja niillä oli ollut tämmöinen koura. Ja se oli näyttänyt niin hyvälle ja toiminut niin hyvin ja ne oli niin paljon saanut positiivista palautetta, niin siitä johtuen sitten niin me haluttiin se ehdottomasti itselle. Ja kouran nimi on Bisoni ja se on Virossa tehty koura. Joo. Ja siellä on sitten mallistoa löytyy, niin kuinka laaja siellä on energiakouramallisto? No näitä ei tällä hetkellä ole kuin 2 mallia ja näissä on niin semmoinen, mikä ainakin kannattaa mainita, että tämä avauma on, niin kuin tässä kourassa on 1,20 metriä ja tässä pikkukourassa on niin metri avauma, että aikamoisen nipun kerralla risuja kyllä vetää. Ja tosiaan siinä on sitten, mihin ne on kaivinkonekäyttöön, mihinkä kaikkeen tämä voi vetää kiinni? Kyllä tämä on kaikilla kiinnikkeillä ja tässä hinnassa ja näissä kannattaa huomioida, että tämä, jos meiltä kysyy hinnan, niin se sisältää aina kiinnikkeen. Justiin, joo. Monella se ei välttämättä sitä sisällä. Ja tämä kerääjä voi ostaa myöskin erimerkkisen kouraa, jos haluaa, että ne myy erikseen. Joo, eli tosiaan, ootteko te
kenttäsepät jo ensimmäisiä päässyt myymään näitä? Kyllä näitä jo myytiin oikeastaan ennen kuin missään markkinoitiinkaan, niitä myytiin jo aika monta sinne saman Eli hyvä tuote myy itteensä. Joo, ja nyt on ollut kyllä tosi kiinnostuneita ostajia tässä. Ja sitten näihin Bisonin kouriin, niin näihin saa erilaista varustetasoa sitten, ja nämä on vähän modattavissa jälkikin käteen varmaan. Joo, näihin saa kahdenlaista kerääjää, eli tässä toisessa on reaktiotanko, joka pakottaa liikkumaan nämä käpälät samaan tahtiin, mutta tuo halvempi mallikin toimii kyllä erittäin hyvin, että ei tarvii sen takia välttämättä Eli tosiaan niin tehokkaaseen energianpuun korjuuseen niin löytyy viisas vaihtoehto ja laadukas tuote tuolta etelänaapurista. Nämä on erittäin laadukkaat. Ja tässä on sitten erilaisia terävaihtoehtoja, että tämä on niin paksulle puulle tarkoitettu. Tämä on semmoinen yleisterä, mikä jos yhden terän ostaa, niin tämä kannattaa ottaa. Tämä on tarkoitettu semmoisen pajupusikkoon tai johonkin, tämä uppoo hyvin, kato tonne pusikkoon. Ja tämä on semmoinen yleisterä sitten. Että ja ne on helppo vaihtaa, kyllä, ne on pulttiliitoksilla. Joo. Ja sitten tuo terä tulee tuossa kourassa, niin tämä ei äsken varmaankaan maininnut, niin se tulee hyvin lähelle tuota käpälää, eli pienet risut menee tosi hyvin poikki kanssa. Eli tosiaan siitä voi muokata sopivaksi vielä se Bisonin peruskone. Ja sitten tuolla lajittelukoura taitaa olla. Bison ilmeisesti valmistaa muutakin kuin energiapuukouraa. Kyllä. Tällä on ollut tosi paljon kiinnostusta ja aika paljon myös siitä johtuen, kun tämä on niin kevyt, kun tämä ei paina kuin 100 kiloa. Tai se on niin kuin, että melkein ottaa kainaloa ja lähtee kotiin. Tämä voi lähteä ottaa olalle ja menemään, jos ei ole välilivyn pullistumaan. Niin sen kanssa joo, mutta tämä on sitten niin melko pieniinkin alustakoneisiin voi kiinnittää. Kyllä. Se menee ihan maatilakuormaamiin ja kaikkea. Justi, joo. Ja se on maatiloillakin muuten, niin se ei tarvitse olla aina rakennustyömaa tai joku. Siellä on erilaista jätettä muuta, niin tämä on aika kätevä laite muuten, mitä tahansa siirrellä, nostella lavalle. Niin ja vaikka polttopuitakin. Joo, niin menee nekin, kyllä. Kuinka täällä ensimmäinen päivä messulla takana, niin onko yhtään energiapuukourissa tehty kauppaa? Tarjouksia on tehty aika paljon, mutta se on aika pitkällä silloin. On tehty vaikka kuinka monta tarjousta, että se on tosi aktiivisia ollut paljon. Ja tuossa on kontattu 20 minuuttia tuon kouran edessä ja ympärille ja tutkittu sitä ja lopuksi todettu, että se on kyllä erittäin laadukas ja hyvä. Ja siitä kun ei me täällä yritetäkään tehdä tässä sitä kauppaa, että me tehdään sitten messujen jälkeen ne kaupat. Ja tuo energiapuu puhuttaa joka puolella tietysti viljelijä maanviljelypuolella ja urakointipuolella, niin se on ykköspuheenaihe melkein. Kyllä. Mutta nyt on hyvät tuotteet, niin ei muuta. Kyllä, erittäin hyvät. Bisoneita ryskää Suomen metsiin. On ja hyvä fiilis kaikin puolin. Hyvä, kiitos Joona.